vaihtoautomaa ostaa ison autosi. Vaihtoautomaa ostaa pikkuautosi. Tule käymään. Vaihtoautomaa.com. Tervetuloa Kaasujalka-ohjelman pariin. Kauden päätösjaksossa tapaamme Turun kuninkaalliset Nadia ja Topi Sukarin. Huonekalukauppiaana Topi Sukari ajoi Volvolla, mutta millaisella autolla kurvailet tänä päivänä? Mulla on semmonen S-Mersu. Tämä ihan uuskoppainen vielä, mutta kyllä ikä jo alkaa olemaan, että silloin kun mä täytin 60 vuotta, eli kohta sitten 7 vuotta aikaa tulee, niin ostin itselleni 60-vuotis syntymäpäivä lahjaksi se auton. Kun ei kukaan ostanut, ei saanut mitään muuta lahjaa, niin piti ostaa itsellensä lahja. Että Natia, varmaan, jos mä olisin sun kanssa ollut silloin, niin sä olisit varmaan mulle ostanut auton. Kyllä, Ferrarin. Syntymäpäiviä Sukarin perheessä vietettiin muutama viikko sitten lokakuussa ja taas hankittiin auto syntymäpäivän lahjaksi. Kyllä, tuli sanotaan. Me puhuttiin, että sitä tulee silloin hääpäivän jälkeen, mutta me mietittiin, minkälaista me haetaan, minkälainen tulisi auto sittenkin. No, meillä on tämmöinen sanon Mersulla, me ajetaan aika paljonkin ja pitkiä matkoja. Ja tämä oli tarkoitus toisen sitten tämmöinen kaupunkiautoksi, romanttinen vähän auto, mikä voi päästä kahdestaan johonkin ajelemaan kaupungissa. Tai sanotaan hienoissa paikoissa. Niin, kyllä sä olet yksin ajellut kaupungilla. Mä olen vähän pelossaan. Kaupassa käyty. Tuommoinen punainen Mersu ja kaunis nainen ja se käy kuntosalilla yksin sen kanssa. Kyllä siellä varmaan miehet vilkuttelee. Että mä vähän huolestunut ollut kyllä siitä, että pitäisiköhän väri vaihtaa. Kyllä se huomaa, kun punaisella ajetaan, että lapset, suurin osa nuoria ja lapsia. Ja heti ne näyttää peukkua ja pitkä katteleauto. Eikö niin se enemmän nuoria? Se on totta, että kulttuuri on muuttunut Suomessakin niin, että ei täällä enää niin kuin näytä keskisormeja, vaikka ajaa tuommoisen Porschen kanssa. Et jos ajatellaan, että muistan aina, kun mä olin tosi yllättynyt, mulla oli asunto, oli kakkosasunto Ranskassa siellä, Ranskan Rivieralla, Ville Francissa. Ja mulla oli semmoinen M6 BMW siellä. Oikein semmoinen niin kunnon peli. Ja siellä aina sitten, kun ajelin Nitsassakin niin liikennevaloissa, niin nuoret pojat sitten aina niin peukut, että jes, kun painoikin kaasua ja renkat vähän ulos, kun mä läksin liikenteeseen liikennevaloista, niin siellä näytti niin peukku. Mä ihmettelin, että onpas se kulttuuriero aikamoinen, kun verrataan Suomeen. Suomessa pitäisi vajaa auton kanssa niin silleesti, että olla näkymätön, ei punainen, mielellä joku harmaa ja ilmakin on harmaa, niin autokin pitää olla harmaa. Ja sitten se ei saa sanakaan olla mikään niin kuin näyttävä auto. Vaikka jos ajatellaan niin jotakin bisnestäkin, missä pyörii miljoonat niin, ja kymmenet, ja, niin se auto loppuisi kuitenkin aika pieni niin kuin investointina. Mutta kyllä se tänä päivänäkin vielä on semmoinen, niin kuin voi sanoa, että imago kysymys, että jos on hieno uusi auto, niin kyllä sitä vähän katsotaan. Ja sitten äkkiä niin kuin tämmöinen ehkä kateuskin pian liittyy siihen autoon, että ei niinkään asuntoa. Että joku tämmöinen auto on vieläkin varmaan vähän Suomessa semmoinen vielä, että jos ajat jollakin S-Mersulla tai Porschella tai jollakin tämmöisellä autolla. Että kyllähän se punainen Ferrari ainakin
vielä enemmän tietysti kiinnittäisi huomioon, että onneksi Natia ei halunnut sitä punaista, ei ottanut punaista verran. Tulisi paljon katelisia. Niin Nadia, sä ajelit nyt tuollaisella todellisella kansa-autolla, eli punaisella Porsche Boxsterilla. Mikä siinä sua viehätti, miksi juuri tuo auto? Ehkä sinne ulkokuori, että punainen väri ja se on musta avokatto. Kyllä se herätti huomioon. Ja sitten vähän muistuttaa sitten Ferraria, vaikka se ei ole Ferrari, mutta Ferrari mä olen kokeillut, mutta istuminenkin se oli tosi epämiellyttävä minulle ainakin, että varmaan se on oikea urheiluauto. Tämä muistuttaa urheiluauto, että mukava, ihan mukava ajaa. Ei niin varma kuin Ferrarilla, mutta aika pystyy ajamaan hyvin semmoista iso tietä ja kokeiltu Helsinkiin asti ajamaan. Topi Sukari, sinut tunnetaan aika raskaastakin kaasujalasta. Välillä on jopa korttikin ollut kuivumassa, mutta millainen kuski Nadia on? Kyllähän Nadiakin niin aika reippaasti ajelee, että no sanotaan näin, että ei se nyt mitään ota semmoisia niin kovia nopeuksia, mutta ihan reippaasti ajelee. Mutta liikennekamerat niin ei tarvitse kyllä huomata. Me joudun aina huomauttamaan, että hei, taas on kamera. Täällä ylitti elää niin kuin 20 siihen ylitti siihen liikennekameraan. Mutta kyllähän mullakin sitten, nyt ei ole yhtään sakkoa 2 vuoteen. Että se on, niin kuin, se on aika hyvin mennyt että nyt. Se olet karttamiehen. Taikka mä olin pitkään kartturina, kun sä ajelit. Te olette pystynyt toteuttamaan omalla kohdalla autounelmia. Topi ajaa S-Mersulla ja Nadialla on ihana punainen Porsche. Onko vielä jotain haaveita, minkälaisen auton voisi tai pitäisi hankkia? Niin, en tiedä pitääkö se Mersu vaihtaa siihen Bentleyin sitten seuraavaksi. Että mä olen just niin kuin miettinyt sitä, että se uusi S-sarja on ihan samanlainen, mikä tuo mun nytkin on. Siinä ei varmaan juurikaan paljon eroja ole. Ehkä sitten, niin kun ajatellaan niin ajo-ominaisuuksia, niin onhan tuo S-Mersu tietysti, mikä mulla on, niin se on ihan loistava niin ajo-ominaisuuksia. Mutta jos otetaan ulkokuorta, niin eihän se muutu varmaan juuri yhtään miksikään tämä vaihtamaan tähän uuteen S-sään sitten. Et en tiedä, täytyy katsoa nyt, kun mä täytän sitten 73 vuoden päästä, että pitäisi minua ostaa itselle lahja vai ostaako Natia mulle sitten Bentley sitten siinä kohtaa. Voiko se luvata? Kyllä se voi ensi vuodellakin jo ostaa. Miksi pitäisi olla 70? Mä täytän ensi vuonna vasta 67. Ja kun mä 70 täytän, kyllä mä 10. Se on hyvä numero. 6-7. Fordin täyssähköauto tulee Suomen markkinoille kovalla vauhdilla. Millainen on uutuustuote? Siitä seuraavaksi. Niin, Fordin uusi täyssähköauto Mustang Mach-E on tullut ja on tulossa Suomen markkinoille. Millaisia erilaisia versioita täyssähköautosta on nyt tarjolla Suomessa? Meillä on Mustang Mach-E:stä, niin meillä on isommalla ja pienemmällä akulla ja sitten on takavetoinen ja nelivetoinen malli. Autoilijoita tietenkin kiinnostaa, kun täyssähköautosta puhutaan, että millainen on tuo range, matka, miten yhdellä latauksella pääsee? Se vaihtelee 400 kilometristä niin aina tuonne yli 600 kilometriin. Eli alkaa olla jo aika mukavia nuo toimintamatkat. Mach-E:ssä on muutamia erikoisia yksityiskohtia. Esimerkiksi
takatilat. Matkalaukuille löytyy sekä edestä että takaa. Joo, eli konepellin alta löytyy sitten tuommoinen reilu 80 litran lisätavaratila, säilytystilaa. Se on ihan semmoinen lokero, minkä pystyy sieltä sitten putsaamaan esimerkiksi, että se on helposti pestävissä ja siellä on reikä pohjassa, että sieltä voi sitten nämä vedet vaikka laskea sitten lopuksi pihalle. Eli sopii vaikka tämmöisten vähän likaisempienkin tavaroiden kuljettamisen tarvittaessa. Autossa ei ole varsinaisia oven kahvoja, kuinka se on mahdollista? Ovet aukeaa napilla, eli siellä on ovikarmissa on aina nappi, mitä painavalla se ovi ponnahtaa auki. Ja sen jälkeen sen saa sitten siitä kädellä tietenkin avattua kokonaan. Ja tuossa on vielä semmoinen ominaisuus, että matkapuhelinta pystyy käyttämään avaimena, eli silloin ei tarvitse sitä auton avainta välttämättä kantaa mukana. Kaikki hauska loppuu aikanaan. Seuraavaksi vuorossa kaasujalan ja vaihtoautomaan taitoajokilpailu. Moikka kaikille! Mä oon Alisa Ranta-aho, entinen missi, TV-kasvo ja Lämäri-ohjelman juontaja. Nykyään mä oon johdonassistentti ja somevaikuttaja ja tänään mä oon tullut ajamaan aika kinkkisen radan. Katsotaan miten käy. Minkälaista autoilutaustaa sinulta löytyy? Siis tää on aika paha paikka. Mä oon ajanut viimeksi 12 vuotta sitten, kun asuin Kouvolassa ja sen jälkeen kun muutin Helsinkiin, niin mä myin auton pois. Eli tästä tulee todella jännittävää. Miltä se näyttää meidän tuollainen valkoinen, valkopinkki, paholainen Renault? Sehän oli Sööti ja mä muistan tämän Nallen, joka on tuossa pelkäjän paikalla tuosta lämäristä, niin se on selkeästi mulla onnenkaluna tuossa. No niin, eli pientä etulyöntiasemaa löytyy. Selkeästi. Lähdetään kohta kävelemään vähän reittiä läpi ja katsotaan, miten homma lähtee sujumaan. Tehdään näin. Hienoa. Huippusuorituksen jälkeen pitää kysyä, miltä nyt tuntuu? Oli ihan älyttömän hauskaa. Ihan älyttömän hauskaa. Todella mallikelpoinen suoritus. Mitä luulet, siellä on 9 aikaa konepellillä? Mihinkäs kohtaan sun aika pysähtyy? Nyt täytyy sanoa, että en tiedä yhtään. Mä kattelin poikien aikoja, niin nehän oli kaikki melkein alta minuutin, että tuskin ihan siihen. Mut tosiaan ennen tota viimeistä käännöstä, se oli niin lähellä tota lippua, niin mä yritin pakittaa, mutta mä en saanut sitä toimimaan. Et se jäi harmittaa, siihen meni paljon aikaa, että jos mä olisin mennyt vaan. Että se on vähän semmonen, mikä jäi keljuttaa, mutta en tiedä yhtään. Niin se on aina huippusuorituksessa ja huippu-urheilijalla, että aina vähän löytyy selitettävää. Niin, näinhän se on. Et nyt jos toisen kerran saisi vetää, niin se niin tuntuu, että nyt mä tietäisin, mitä mä teen, mutta... Ihan ei pohja-aikaan, ei tällä kertaa päästy, mutta oikein mainio 1.36.3, erittäin ihan alle 2 minuuttia. Se on ihan hyvä. Kuinka sattuman kaupalta meillä on tässä samalla kilpailun voittaja, eli kaasuaika taitoja kilpailun ensimmäinen voittaja. Ja niin mitäs luulet, mitä tämä vaikuttaa sun uralla tästä eteenpäin? No mä uskon, että tämä on erittäin hyvä lisä tämä mun uralla. Ja meillä oli aivan huikeita siskoja ja veljiä täällä. Ihan meillä jokaisella oli sitten oma roolinsa täällä. Ja mun rooli oli sitten olla se kaikista nopea ja mä otin sen roolin. Mä suoriudun täydellisesti siinä ja kaikki siskot ja veljet otti sitten ne muut roolit. Oikein hienoa. Tästä ehkä Tammikin pääsee sitten johonkin liigajoukkueeseen valmentajaksi tämän saavutuksen ansiosta. No vähintään Mestikseen tai sitten Divariin. Mainiota. Tässä oli aivan fantastinen Kaasiolan ensimmäinen taito ja kilpailu. Kausi on taputeltu ja ehkä sitten ensi keväänä kurvalan uudestaan. Moi kaikille!
Vuoden auto Suomessa valitaan tammikuussa 2021. Kaasujalka teki oman valintansa jo etukäteen. Kaasujalan vuoden autokilpailu 2020 järjestettiin nyt ensimmäistä kertaa. Finaaliin Kaasujalan toimittajat ja toimitukset valitsivat Skoda Octavian ja BMW:n nelossarjan kupeen. Mitkä seikat sitten ratkaisivat sen parhaan auton valinnan? Siinä tosiaan on kaksi tämmöistä hyvin täysin erilaista autoa. Molemmat hyvin perusteltuja. Ensinnäkin Skoda Octavia on jo vuosittainen suomalaisten supersuosikki. Tarjoaa niin sanotusti value for money. Siinä on isot tilat ja vuosittain se koko paketti on perheelliselle kunnossa. Ja sitten toinen ääripää on tämmöinen jokaisen automiehen unelma, puhdas, tyylikäs coupe, joka keskittyy vaan siihen kuljettajan nautintoon ja siihen, että autolla liikutaan paikasta A paikkaan B muutenkin kuin vain liikkumalla, vaan se tuo enemmän tunnetta ja fiilistä ja se pitää antaa omistajalle jonkinlaista pientä ylpeyttä ja fiilistä. Ja autossa on myös säröjä ja ne luo siihen tunnetta. No niin, älä pidä enää meitä jännityksessä. Kerro nyt, mikä on Kaasujalan vuoden autovalinta ja mitkä on ne perustelut? No tämä jälkimmäinen lause niin varmaan vähän paljastikin sitä mehustusta. Eli loppukädessä valinta oli hyvin yksinkertainen ja selkeä, että meidän selkeä voittaja on BMW 4-sarja. Juuri tästä syystä, että auto on meille mielestä muutakin kuin pelkä hyödyke, jolla liikutaan himasta duunia, duunista himaa ja näin päin pois. Vaan se pitää tuoda ajamisen tunnetta, fiilistä. Ja siinä autossa pitää olla säröjä, muuten siinä ei tule sitä wow-fiilistä. Ja BMW 4-sarja on siinä erittäin onnistunut tuote. Ja erittäin hienoa, että nykypäivän joku vielä tekee tämmöisiä täysin epäkäytännöllisiä coupe-autoja. Ja mun mielestä se on tosiaan vaan kunnioitettava ja siksi palkinto menee aivan selkeästi BMW 4-sarjalle. BMW:n nelossarja voitti Kaasujalan paras auto kilpailun 2020. Oliko ykköstila teille yllätys? No ainahan tämmöinen niinku palkintohan on semmoinen positiivinen yllätys, mutta kun meillä tulee uusi automalli ja me aletaan sitä suunnittelemaan, testaamaan ja sitten kun aletaan autoa valmistamaan, niin totta kai me pyritään aina siihen, että me ollaan niinku luokkansa paras aina sen automallin kanssa, niin siltä osin ei ollut yllätys. Millainen autoilija valitsee BMW:n neloskupe-sarjan? No jos me mietitään meidän brändin ydintä, eli iloa, niin täysin uusi BMW 400-sarja mun mielestä kuvastaa todella hyvin nimenomaan tätä iloa. Asiakkaat ja kuljettajat, jotka arvostaa dynaamista, mutta modernia ajettavuutta ja ajokokonaisuutta, tinkimättä sitten meidän materiaalista ja laadusta. Ja sitten tietysti asiakkaat, joille ei ole välttämättä tarvetta sellaiselle käytännön tilaratkaisuille, että enemmänkin mennään sillä tunteella ja sillä ajettavuudella, niin niille asiakkaille. Uusien autojen kaupalle vuosi 2020 on ollut erityisen haastava, mutta BMW on selvinnyt tästä täällä Suomessa varsin hyvin. Mikä tässä on taustalla? No joo, me lähdettiin vuoteen isoin odotuksi. Tiedettiin, että meillä on tulossa äärimmäisen tärkeitä ja pitkään odotettuja uusia automalleja ja sitten uusia käyttövoimaratkaisuja. Eli me tiedettiin, että vuodesta on mahdollista tehdä todella hyvä. Ja toki tuossa nyt sitten pandemian myötä niin meillä keväällä tuli hieman mutkia matkaan. Eli meidän tuotantolaitokset laitettiin kiinni hetkeksi aikaa ja se vaikutti sitten negatiivisesti meidän toimitus- ja tuotantoaikatauluihin. Mutta sitten kesän myöden niin meidän tuotantolaitokset taas avattiin ja heinäkuusta eteenpäin niin me ollaan saatu sitten uusia ladattavia hybridimalleja, kevyt hybridimalleja ja sitten varsinkin tuolla meidän BMW 3 ja 500-sarjan osalta. Eli nyt meillä uutuutena on tullut sitten muun muassa nelivetohybridit molempiin BMW 3 ja 500-sarjaan. Niin niiden avulla ja sitten tietysti meidän partnerit, meidän jälleenmyyjät on tehnyt loistavaa työtä koko tämän vuoden ja ollaan saatu uusia asiakkaita meidän brändiin mukaan. Ja sitä kautta niin vuosi on ollut hyvinkin onnistunut. Bentley on automaailman luksusmerkki. Brittiläinen autotehdas valmistaa todellisia unelma-autoja.
Uusien autojen kauppa on ollut suurien haasteiden alla armovuonna 2020. Millä tavalla luksusmerkki Bentley on selvinnyt tästä vuodesta? No ei mekään tietysti immuuneja tälle olla oltu, että totta kai meilläkin tämä on näkynyt. Ja luonnollisesti ihmiset miettii vähän pidempään, että viittiikö tämmöisiä hankintoja tähän aikaan tehdä. Mutta ollaan silti pärjätty ihan hyvin. Että ei ole ehkä niin iso vaikutus ollut kuin jollain muilla merkeillä on saattanut olla. Teidän katumaasturi hybridi on se malliston syömähammas, mutta Bentleyltä löytyy myös muutamia muita varsin makeita malleja. Kerro vähän niistä. Joo, meillä löytyy ehkä tietyllä tapaa tunnetuin tai uusista malleista ikonisin Continental GT, eli meidän tämmöinen Grand Tourer Sport-malli, jota löytyy sekä W12 että V8 moottoreilla. Ja sen lisäksi on nyt sitten just viime vuonna uusiutunut Flying Spur, eli meidän neliovinen sedani, maailman nopein sedan muun muassa. Ja siitä just lanseerattiin myös sitten V8 moottori. Autoilevan maailma sähköistyy kovalla vauhdilla ja teilläkin löytyy jo ladattava hybridi tuolta maasturipuolelta. Mites muiden mallien sähköistäminen etenee? No tehdas on luvannut jo muutama vuosi sitten, että vuonna 2023 kaikista malleista löytyy myös hybridimalli. Eli se on mitä on luvattu. No nyt meillä on tuosta Pentayga maasturista hybridi ja ensi vuonna tulee 2 hybridiä. Ne mitä ne on, ei ole vielä julkistettu. Sen lisäksi tehdas noin kuukausi tuli ulos tiedotteella, että vuoteen 2026 mennessä kaikki meidän mallit on sähköistettyjä, eli joko täyssähköisiä tai lataushybrideitä, ja vuoteen 2023 mennessä kaikki on täyssähköautoja. Eli tosi iso muutos siitä, että tällä hetkellä ollaan käsittääkseni maailman suurin W12-moottorien valmistaja, niin 10 vuoden päähän siihen, että tulee enää pelkkiä sähköautoja. Bentley Continental GT on tämmöinen klassinen brittiläinen urheiluauto. Millainen taideteos oikein on kysymyksessä? Mä sanoisin, että se on semmoinen nautiskelijan auto. Eli jos tykkää ajaa autolla ja tykkää tehokkaasta ja vähän sporttisesta mallista, mutta se ei ole kuitenkaan niin urheilupainotteinen, että sillä ei olisi mukava ajaa pitkää matkaa. Siihen toi on nimenomaan suunniteltu, että sillä voi ajaa vaikka minkä maan halki vaan. Mä sanoisin, että se on semmoinen nautiskelijan auto. Bentley Continental GT on uskomattoman hyvin varusteltu, mutta millaisia kaikenlaisia hauskoja tai erikoisia lisävarusteita vielä tämmöiseen autoon voi saada? Peruslistalta löytyy muun muassa erikoiskelloa, eri värivalikoimalla sisustettua autoa, eli onko 1 vai 2 väristä sisustaa, onko etupenkit vähän liikkuvammat, että siellä on enemmän säätöjä. Mutta sen lisäksi tietysti, jos mennään mullinerosastolle, niin valikoima on loputon, eli sitten voi tehdä ihan mitä vaan. Bentley on tunnetusti luksustuote. Millaisia asioita ja elämyksiä se ajajalleen asiakkaalle antaa? Miten mä sen itse näen on se, että ajettavuus on totta kai loistava ja tehoa löytyy sen verran, että Suomessa ainakin riittää. Mutta se, mikä sitten itsessään tuo sit sen erityisen fiiliksen, on sisusta ja sen tai kaiken käsityön ja viimeistelyn laatu. Eli se joka kerta, kun sä menet autoon tai tuut sieltä pois ja katot sitä kokonaisuutta, niin sä huomaat, että tää on paljon enemmän kuin pelkkä auto. Sitä se mun mielestä tuo asiakkaan. Tässä oli kaikki tältä erää. Nähdään taas ensi keväänä uusin jaksoin. Siihen asti, moi moi! Vaihtoautomaa ostaa ison autosi. Vaihtoautomaa ostaa pikkuautosi. Tule käymään vaihtoautomaa.com.